Jos et ole ikinä testannut, niin tässä on kyllä niin kuin maailman paras viemärin aukaisuaine. Niekara Super. Voin näyttää, miten tää vörkki. No niin, ja siis tän kautta pitää olla supervarovainen, kun tää on sairaan syövyttävää. Ei saa mennä lähelle. Sit kaadetaan vähän lämmin vettä päälle. Kotsi hattu. Kuunnelkaa mikä ääni. Ja mitä tuolla tapahtuu, mutta jumalauta, että lähtee vettä. Ja siis tää ei ollut mikään maksettu mainos, vaikka mielelläni ottaisin tästä kyllä jotkut probiikat itselleni. Mulle niinku sinänsä on noit lokkeja vastaan mitään muuta kuin, että mä vihaan niitä. Esimerkiksi jos on terassilla syömässä, niin mä en niinku kestä sitä, että ne tulee kyttää siihen niinku sun ateriaa. Ja sitten toi niinku aamu herääminen, heti kun rupeaa vähänkin valostaa, ne aloittaa ton jumalattoman rääkymisen. Niin mulla on vähän niinku sukset ristissä noitten paskakasojen kanssa. Mä en tiedä, mites teillä.